Moi, mun nimi on Emmi ja mä opetan suomea netissä. Mun kanssa voi opiskella suomea verkkokursseilla itsenäisesti tai sitten multa voi varata yksityistunteja. Silloin mä olen sun opettaja 45 minuuttia ja saat mun 100% huomion. Me voidaan esimerkiksi käyttää jotain tekstikirjaa tai sitten me voidaan tehdä jotain keskusteluharjoituksia. Voidaan harjoitella ihan mitä vaan sellaista, missä sä tarvitset apua. Me tehdään sellaisia harjoituksia, jotka sulle sopii ja joista sinä tykkäät. Mä tykkään jutella, joten mun kanssa pääsee puhumaan paljon suomea. Mutta mä olen myös erittäin hyvä puhumaan tai selittämään kielioppia. Eli jos sä haluat joustavaa yksityisopetusta suomen kielessä, niin laita mulle viesti emmi@thinkingcap.com ja jutellaan lisää. Sä voit kertoa mulle, mikä sun taso on, eli mitä sä osaat nyt tehdä kokonaan suomeksi ilman tekoälyä tai kääntäjää, missä sä tarvit vielä harjoitusta ja mikä sun tavoite on. Laita mulle viesti ja sitten jutellaan lisää. Moikka!